pisteessä Tampereentie 8. Ja meillä on palvelupisteessä vähän tehty muutoksia. Eli enää ei ole teknistä palvelua erikseen, vaan on yksi ainoa palvelupiste tässä, mistä sitten hoidetaan asioita. Ja meillä on tämän viikon torstaina 12. päivä avajaiset täällä ja kaikki kuntalaiset on tervetulleita tänne käymään. Meillä on silloin kahvia ja pullaa täällä tarjolla ja sitten voisi tulla tutustumaan tähän meidän uuteen tilaan ja sitten uusiin käytäntöihin. Eli semmoinen muutos on tullut, että viranhaltijoille mennään ainoastaan ajanvarauksella.